tänäänkö? Pekka, mä en voi nyt keinua, kun olo pistää. En mä nyt voi. Mitä sä voit keinua, kun mä en? Niin. Tätä väkää voi. Se on pöly jostain sairaalasta. Foorumin semmoista pliikärikaupasta. Aiku ihana! Sun pitää päätä toi sinne juhliin. Ja ehdottomasti juhannusjuhliin, joo. Joo, aivan loistava. Katsottiin kai. Tee mukaan. Toi on mulle. Hieno! Miten voikin olla näin hyvä? Mitä? Eikö löytynyt? Se on koko päivä vaan metsästynyt vaatteet. No entä ne Leenan housut? Palautettiin. Rahat takas. Ai rahat takas. Olit se Teemu kanssa vai? Tai tapas se Leena? Joo. Käytin housuja. Palauttamassa jos käytin. Oliko siinä mitään keskustelua siinä testissä? Siis tulkitsitko se millään lailla sitä, että olisiko se vaikuttanut mihinkään tai ei? Se ei mitään sanoa. Joku sanoi, että se... Mä muista mitä se sanoi. Mitä muisti pettää? Millä perusteella? Että se palautuu. Mm. Niin, että se aluksi on niinku hankalampaa. Mm. No, mutta otat isimmin sit, jos se alkaa olla hankalaa. Mm. Onneksi sulla on, ota paljon niitä ilmaisuaineita, niin. Niin se on varmaan se hauskaa. Niin sulla ei mitään stressiä onkaan. Koulustressiä ei tarvitse pitää. Näytkö Teemu mitään?